Googlettaminen on kuin etsisi neulaa heinäsuovasta. Hakutulokset ovat niin mittavat, joten voi olla tosi vaikea löytää niiden seasta juuri se, mitä olet hakemassa. Kokeilemme hakea sanalla Niinistö. Google näyttää ensimmäiseksi suosituimmat hakusanat. Ja tässä näemme nyt 2 miljoonaa, ja suurin osa niistä on Sauli Niinistön. Jos emme kuitenkaan hae Saulia, vaan haluamme poistaa hänet hakutuloksista, kirjoitamme hakukenttään miinus Sauli. Tällä tavalla hakutulokset vähenivät 2 miljoonasta noin 600 000. Seuraava henkilö, minkä poistamme, on Ville Niinistö, eli miinus Ville. Ja tällä tavalla saimme taas suuren määrän poistettua. Seuraava on miinus Jussi. Tätä voisimme jatkaa ja lisätä myös muita operaattoreita. Ja jos haluat tehokkaan haun, kokeile aina tätä. Eli hae, katso mitä haluat poistaa hakutuloksista ja kirjoita juuri se avainsana miinus merkillä hakulausekkeeseen.